Ja näin, tervetuloa jälleen seuraamaan Resident Evil 2 pelaamista. On aika jälleen lähteä survival horror maailman seikkailuihin. Ja tänään startataankin sitten vuorostaan tuo Leon B-skenaario, mitä lupailinkin Claire Askinen mentyä läpi, että se olisi tulossa seuraavana ja se lähtee tänään käyntiin. Siitä nyt on hetken aikaa, kun viimeksi sitten tosiaan pelasi Resident Evil 2, että jälleen kerran voi olla pieni haku päällä, että mites tämä homma tässä toimi. Mutta kyllä se siitä lähtee pikkuhiljaa. Ja nimenomaan nämä B-skenaariot on vähän semmosia, että ei oikein meinaa muistaa samalla tavalla. Ne ei ole niin tuttuja, mitä A-skenet. Mutta kyllä ne silti menee. Voi mennä huomattavasti ehkä niinku kauemmin, kun koittaa ehtiä mahdollisesti jotain yhtä tavaraa, joka on hukassa. Ja näin poispäin, mutta Sen näkee sitten, että miten se tulee menemään. En ole tosiaan ottanut mitään semmoista reenikierrosta, mutta tämä nyt samalla sitten toimii reenikierroksena sitten myöhemmin tuohon Claire B-skenaarioon, joka myöhemmin tulee, niin muistuu sitten paremmin siinä ehkä mieleen. Joten eikä siinä pidemmittä puhetta. Jatkuu. Oh fuck yeah. Sitten muistellaan, mihin mä tallensin. Se oli Mörkart Yköselle. Ja oliko se nyt spotti 7. Siinähän se on valmiina. Kyllä, Leon B-skenaario lähtee käyntiin. Ja tulee oleen mukava pitkästä aikaa jälleen kerran pelata Resident Evil 2. Kunhan saa nämä loput skenet hoidettua, niin kyllä sieltä tulee myöhemmin lähteä vielä lisää Resident Evilita. Niitä on monta hyvää peliä, jota tykkää pelata. Ja tänään tosiaan, niin kuin mainihin, ja niin kuin ruudusta näkee, alkaa Leon B. Erittäin lämpimästi tervetuloa seuraamaan. In the midst of the T-virus outbreak in Raccoon City, Claire Redfield succeeded in escaping from the city, along with one of the only other survivors, a young girl named Sherry. However, behind their escape was the lone survivor of the Raccoon City Police Department, Leon S. Kennedy. Oh, fuck you! Siinä on kyllä niin saatananmoinen äijä. Siinä on niin mahtava, siisti hahmo. Meikäläisen lempihahmo. Resident Evil-peleissä. Tämä päästään vielä näkemään. No katotaan nyt, ei kai se mitään haittaa. Dinner! Raccoon City all over again. What have we got here? That guy's a maniac. Why'd he bite me? Siellä mainostettiin muuten Marlboroa. Herra jestas, mä nyt vasta tuon huomasin taas. No! Don't waste your bullets, you idiot! Leon, please! Leon, please! No niin, hyvä! Wait, don't shoot. Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. A lot safer? You say? Nope. There. Tai no sitten kun rupee vertaa myöhemmin Resident Evil 3 Nemesikseen, niin kyllähän siellä on turvallisempaa.
Joten joo. What's going on? I arrived in town and the whole place went great. Insane. The radio's out. You're a cop, right? What gave it away? First day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Driftaa niin perhanasti. Tokyo Drift on too mainstream. Sure. This is a Raccoon Drift. There's a gun inside. Better take it with you. No! You okay? Still in one piece. Oh no! Oh no! Get out of here! Ooh, shit. Oh, Resident Evil 2. Jälleen kerran. Let's do this. Leon! I'm okay. Head to the station. I'll meet you there. Okay. Kyllä näin, no. Let's do this. At the same time, at the same place. You have to survive this nightmare to know the true end. Shorting. Ja joo, eikä sinä muistella, että minkälaisesti täällä nää zombit oli aseteltu. Aa, ne oli tällaisia ksakissa täälläkin muistaakseni. Joo, minä menen tästä välistä. Hei! Älä pa. Ensimmäinen puremme jo nyt! Well, I fucking suck. What else is new? Tai en tiedä, kerkeskö se puraa sitä, mitkä kiinnittänyt huomiota. Ja vähän sen koettanut emulaattorilla, niin kuin ehkä saattaa huomata. Niin näitä grafiikoita ehkä saanut ehkä vähän paranneltua, niin kuin huomaa. Hahmomodellit on vähän terävämpi laatuisemmat. Joten that's fine. En mä tiedä, onko se... It's locked! Oh no! En mä sitten tiedä, että onko se hyvä asia vai... Onko se huono asia, kuitenkin vähän sen paremmin pomppaa esille täältä nämä hahmot ja nyt nämä zombit ja kaikki mahdollinen muu. Kävästään täältä hakkeen, oliko... Mikä? Cabin key. Muistelin, että se olisi ollut small key, mutta eikö se ollut cabin key täällä? Mene, sieltä mahtuu, Leo, mennä täältä. Noho, ei mitään hätää. Vähän se niinku vielä opetella tähän tank-kontrolleihin, mutta kyllä se sieltä pikkuhiljaa taas muistuu mieleen. Ja sitten tutkimaan jälleen kerran tätä Resident Evil maailma. Täällä on, mitä täällä on? Täällä on inkrippaneita. Sure, voidaan oletettavasti ottaa mukaan sitten bullets. H-gun bullets is good. Siinä on myöskin saman tien toi typewriter, mutta otetaan ne varalta mukaan. Koska muutaman mä noita tuun tarvitsemaan. Noita inkrippuneita, koska tässä ei todellakaan meikäläisellä ole niin hyvää muisti, miten nämä peiskenet menee, niin kuin mainehinkin. Niin kaiken varalta ottaa muutaman talte. Sitten täältä näin. Wop. Sitten se kaveri on siinä. Elä jää pylvää senkin. Hyvää. Them dodging. Sinne vaan. Kontrollit aavistuksen verran hukassa. Ja ensimmäinen kutskeni on nytte. Niin joo, tää näyttää, että miten toi kopteri putos. Aivan. Get over here! He's behind me, isn't he? Oh no! Oh no! Ja se sun naaman ihan justiinsa! Oh no! No! What are the odds? En tiedä, mutta niin siinä kävi. So that's what happened. Huh. Oh man, what a mess. Elikkä... Ensimmäinen kysymys, missä tällä hetkellä voisi olla crankki? Op, käydään tutkia, onko täällä yhtään mitään. Täällä on vaan mihin me käytetään sitä crankkiä, mutta täällä ei ole muuta luuttia tällä hetkellä. Ja myöskin miettinyt, että pitäisikö pitää
Leonilla tää puku vai pitäisikö tää varsinainen RPD-puku, poliisin puku, pitää sitten siinä Leon askeneessa? Että ehkä mä voisin nytte mahdollisesti vaihtaa. Joo, kyllä mä itse asiassa vaihdan. Mä tiedän, minkä mä laitan. Gangsta style. Heille, jotka tietää, niin osaavat sitten jo aavistaa, että aah, se laittaa sen... mikä se on? Kostumen päälle. Oliko täällä muuten harakoita? Korppeja. Are they here? Ei oo. Okei. Okay. Eikö onhan ne siinä? Get out of my way! Shoo! Shoo! Away with you! Joo, ei vielä tarvii jäädä panoksia, että wow, please! Ei noki! Panoksia voidaan kyllä ottaa sitä myöhemmin joskus, jos tarvitsee handkuniin, mutta veikkaan, että ei hirmuisesti tuu tarvitsee. Ooo, likkeri! On tuolla pääse. Let me just go here. Wow, miten sä huomasit, kuulit? Oi, toinen! Johtaja, tässä on päätöksiä, karkku. Mennään tuonne. Mennään tänne piiloon. Goddammit! Save room, kiitos. Otetaan kaikki mahdollinen inkkirippunin määrä talteen kuitenkin. Ei se haittaa, jos niitä talleissa on valmiiksi. Ja vielä niinku huhuja, hyvä määrä kuteja jo nyt. Mikä tossa oli? Oliko se journali? Secret's Diary. Joo, siis nämähän nyt on luettu, mutta... Ehkä jonkinlaista ääninäyttelyä harrastaa. Ja mä mietin kyllä, että ei olisi tyyliin seuraavalla pelikierroksella sitten näitä ottanut ja lukenut ääneen, mutta no hei, what the hell. Miksipä ei? Siitä nyt on itsellä kuitenkin huomattavasti aikaa, kun viimeksi on pelannut, niin ei sillä haittaa, jos uudestaan lukee, koska tämä nyt ei todellakaan itsellä putkeen ole Claire Anjeläke. Joten katsotaas, minkä niminen tyyppi tässä on. Jos tässä on nimiä mainittu, niin sitten voi ottaa ja lukia. Ei ole nimeä tuolla ainakaan vissiin mainittu. Secretary's Diary. Okei, aloitetaan vaikka tällä äänellä. Nyt keksi. April 6th. I accidentally moved one of the stone statues on the second floor when I leaned against it. When the chief found out about it, he was furious. I swear the guy nearly bit my head off, screaming at me never to touch the statue again. If it's so important, then maybe he shouldn't have put it out in the open like that. April 7th. I heard of that all the art pieces from the chief's collection are real items. Literally worth hundreds of thousands of millions of dollars. Vähän lisätä vielä itse tuohon boostia siihen hintaan. Mitä? I don't know which is the bigger mystery. Where he finds those thacky things. Or where he gets the money to pay for them. May 10th. I wasn't surprised to see the chief come today with yet another large picture framed in his hands. This time it wasn't really disturbing painting depicting a nude person being hanged. I was appalled by the expression on the chief's face as he leered on the painting. Why anyone would consider something like that to be a work of art is beyond my comprehension. No joo, harkitaan vielä. Tuleeko tuosta mitään, mutta... Aina välillä voi lukea, jos keksii jonkun äänen ja mikäli ei, niin sitten voi aina vaan paussitella, että pääsee muut rauhassa lukemaan, jotka haluaa nuo lukea. Mutta joo, fiiliksen mukaan. That's the way, I like it. Small key... ei vielä tarvita. Nuo pidetään ja sitten lähdetään ehtiin, mitä pitää tehdä. Pitää tehdä mitään. Oh, the music is kicking in. Onko täällä nyt zombeja? Kuunnella hetken aikaa. Joo, zombeja ne taitaa olla. Nää ei oo likkereitä vielä. Joo, zombejahan ne onko kuuluu kaukaisuudessa. Sillä ei taida vielä olla kettä. Ei. Joo. Okei, noin kaukana vielä. Jaha, ei mitään, että tuo voi jo laskea. Yes. Noin. Lutassa voi hakea vielä lisää kuteja ja kaikkia mahdollista voi hakea, mutta en mä tiedä. Panoksethan on käytettäväksi tarkoitettu, että jos tulee vähän liian ahtaita tilanteita, niin sitten niitä käytetään. Come get this piece of ass. I know you want it. It's Leon anyways. Come on.
4. Ja 5 meneekö maihin? Ei. 6. 6, että menee maihin. Joo. Eikä lähtenyt vielä hengiltä. Mitä? Noin. 1 hutilaukas. Ei huono. Ainakin kuoli. Mikä täällä on tilanne? Moi! Sinä olit aika lähellä. Tulehan siihen kaverin viereen. 1, 2, 3. Joo. 4 ja 5 ja 6. Tuliko veret? Tuli veret. Katso, sehän oli hyvä. En mä tiedä, onko tää turha tämä koridori tyhjentää tässä vaiheessa, mutta... Mutta sanoa kai sitä on vähän se. Come on. Freeze! I said freeze! Pääs olos lähellä. Ajattelin, että mennään mahdollisimman pitkälle tollai legitillä reloadilla, ei ruveta niinku todellakaan näitä kaikkia kuteja, mitä reloadattaa, niin käyttämään sillä, että mennään valikon kautta. Tuoppa se pää siihen kameraan, että... Noin. Vielä. Vielä. Joo. Eikö molemmat kuoli? Okei. Okay. Muistas vaikka, että oliko pikanäppäintä reloadille tässä vaiheessa. Ei tainu olla. En ainakaan muista. Joo, they're all dead. Koska täällä oli... Oliko se nyt se unicorn medal? Joo, on. Se pitää täältä hakea. Saa jää avain. Ja en mä nyt todellakaan niinku mitään kiirettä ajatellut tässä pitää tässä B-skenaariossa, kun mä tätä kaikessa rauhassa itsekseen nyt pelaan ja muistelen ja opettelen taas se... nämä tankkikontrollit niinku huomaa menneen ohite ladderistakin, niin ei huomaa. Mutta kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Että ei todellakaan, ei puhettakaan mitään speedrunia tarkoitus tehdä. Shotguni on tossa! Okei, okay. Shotguni on tossa. Meillä on 4 inkripponia, ei tarvita kyllä enempää. Nope. Olkot siinä. Sitten... What can we do? Voidaan käydä vaikka tuohon laittamassa nyt se... tämä. Saja avain. Jos se on avain tässä tilanteessa. On se avain. Mikä avain? Onko se jälleen spade tai joku semmonen? Prescient key, okei. Okay. Sitten muistan väärin, että tuo on eka avain, mikä saa ajaa normaalistikin. Ja tämähän taitaa olla tässä vaiheessa lukous. Joo, kyllä, se on lukous. Sinne ei kyllä päästä. Täällä on tulossa liquor. Eikö sekin ole electronically? Niin joo, koska meidän pitäisi saada tuolta tyypiltä se kortti Will Smithiltä, mutta kun se ei anna meille sitä korttia tällä hetkellä. Niin tää on vähän eri järkkä, miten tää mennä. Mä voisin käydä tässä vaiheessa tässä pihalla. Koska täällä tuskin on zombeja kovin paljon tässä lähistöllä heti. Jos se ei olisi niin ihan hyvä. Niin ajattelin, että kaiken varalta. Ei siitä haittaakaan. Niin käy vaan hakemassa täältä tää herppi. Herbadurp. Green herbadurp. Sitten voi jonkin mennä takaisin sisälle. RPD. Raccoon Police Department. Pakkia. Joten, mikä on se järjestys, mitä me päästään tekemään, koska täällä on vissinkin kaikki nämä lukoosa. Meillä on nyt yksi avain kyllä, mitä me voidaan käyttää minne. Sitten meillä on shotgunikin. Me päästään... Miettii, minne me päästään. Päästään tänne oletettavasti eteenpäin. Tänne näin. Sekin on electronically locked. Joten me ei mennä sinnekään. Minne me sitten päästään tuolla avaimella? Koska se avaa ton mukaan niinku 3 ovea. Toi tietsikka myöhemmin. Niin... Me menemme sitten tänne ja pakitamme... Ihan kohta. Ensin pistetään yksi herppi tuonne. Arkkuu ottaa talteen. No joo, ei se ole niin väliä, missä se siellä on, kunhan se on tallessa. Ei ole niin OCD, niin tarkka.
Joten me menemme... Mikä meijä... Me menemme varmasti tän. Koska eipä tosta likkereitten ohite kyllä pääse mihinkään. Hetkinen. Meillä on 27 ja 5. Joo. Eikä saanko me tuota auki? You unlocked it. Okei, elikkä se unlockattiin vasta. Ota sen tänne kulit. Kaiken varalta ei niistä haittaakaan. Sitten U-käännös ja... Tuonne... Kahtoo mitä täällä on. Täällä on ainakin... Herbeja on, joo. Green herbs. Niitä on itse asiassa aika montakin täällä. Että voi olla, että mä tässä tein vielä pakituksen, jos mä näin paljon edes oikeasti tässä vaiheessa tarvitsen helttiä. Mutta siellä on kyllä tulossa myöhemmin semmonen oikein mukava kaveri meillä vasta, että... Kaiken varalta pitää niin monta herbiä mukana, kun pystyy. Tai siis on ainakin arkussa lähetty lehtelä mitään, mitä kokea ottamassa. Enkä mä sitä nuonakkaan pikaisesti vaikka vielä takaisin. Come on. Ja sitten mennään tutkimaan, että mitäs muuta tuolla likkereitten ohite. Ensin tämä korppihuone, likkerit, sitten savehuoneessa ollaan. Joo, kyllä. Kyllä näin, no. Ja Prince and Key. Mene, mene! Älä jää mietti. Ovi on siinä vieressä. Sinne vaan. Mutta nyt on ainakin niinku 5 vai 6 green herbiä jo. Oh, so much herbaderbs. 3, 4, 5. Ihan jees. 1 pidetään varalta. Jos menee heikolle hapelle. You know? Sitten... Menemme melko varmasti sinne alakertaan, sinne poliisien luokse. Poliisitoimistoon. Joo, sinne. Ja siellä melko varmasti päästään avainta käyttämään, päästään eteenpäin. I really hope. Come on, Leon. Leon, please. Kuuluu taustalla. Mennäis kahtoo, mikä täällä on meininki. Kuinka paljon täällä tulee porukkaa vastaan, meillä on 5 kutia pyssyssä. Joo, sinulta mä saan lisää. Thank you. Kuteja kyllä on käytettäväksi asti, ei siinä mitään hättää niinku. Voinko me sitä tuohon käyttää? It's locked. Heart. Niin joo, tuo se sydänovi. Niin joo. Hello? Ah, siellä on kränkki. Okei. Okay. Siellä kränkki. Who put it there? Mitäköhän teitä täällä on? Mistä te kaikki tuutte? Minä on tää yksi tyyppi. Kahtelee, että vois napata jalasta palasen, mutta ei taida onnistua. Ei onnistu, ei perhana, ei voi. Ei voi poika purasta, niin Leoni. Niin... Sitten tämä vie... hetkinen, viekö tämä sinne, missä on aivan vitusti sompeja? Kyllä vie! Ei mennä vielä sinne, en halua vielä tuhlata tuolla panoksia. But how about no? Joo. Te tuutte sieltä nyt porukalla, niinkö? Joo, hippailkaa tännepä. Tänne vaan. Sinä et minusta nappaa vieläkään palasta. Sitten sinut mä kerkiän nyt te ottaa. Joo, kerkin. Oh, come on. Come on. 3, 4, 5. Sitten täältä saa jää nämä. Joo. Oikeastaan voidaan joutua kohta tappelemaan. 2, 3, 1 se oli? 2, 3. Ei oo. 2, 3, 6. Eikö nyt mä en tätä enää muista? Hetkinen. 3, 2, 3, 6 kohan se olisi ollut. Oliko se niin? Saakeliko ei muista. 3, 2, 3, 6. Ei. 2. Mikä tää oli? Oh no, minä olen sen unohtanut. What else is new? Oh no. 1, 3, 2, 6.
Yksi, kolme, kaksi, kuusi. Nope. No, tuo avataan sitten myöhemmin, kun käydään muistelemassa, että mikä se oli se. Saakelin tunnusluku tuohon. Joo, uskaltaa vielä ottaa sitä. Täällä taisi olla toinenkin herbi. Kyllä. Another herbiderb. Tuskin oli enää kolmatta, ei. Ja joudummeko taistelemaan tiemme täältä läpi? Hup! Ei ainakaan vielä. Mitä tossa? Siinä on inkrippuneita, niin jo. Niitä mä en ota. Meillä kuitenkin ois mahis käyttää vähän sen tuota haulikkua, mutta tarvitteeko mun tonne vielä mennä? Tuo mun pitää kyllä lähteä käyttämään toi valve handle eikä kränkki. Sanoinko mä taas kränkki? Mitä vittu? No, joo, mutta... Mietitäänpäs nyt. Ehkä haulikolla, jos tarve vaatii, niin yksi otetaan niinku pää irti ja sitten siirrytään räiskimään nimman perkeleesti. Elikkä tämä yksi tässä heti vieressä. Ei kerkisi purasta, god damn you! Liiku Leon! Kokeillaan mä kerkeekö ampua. Okei. Jalat teiltä pois ainakin. Se on yksi hyvä strategia tuossa vaiheessa. Jalat tai pää, mutta nyt otettiin jalat tällä kertaa. Catch your leg, boy. Ja haluaisin nähdä myöskin. Joo. Kyllä ne rauhoittuu kummasti nää jäbät tänne. Noniin. Crawl your way here, please. Noi, se ei mennyt niinku ohjekirjassa, mutta ei se haittaa. Sinä olit vielä hengissä! Motherfucker! Olit... Oho, sinäkin olit vielä hengissä! No mitä? Anybody else? Kuka muu haluaa vielä purasta minua jalasta? Sinä ehkä? Hei, come on, tämähän menee päin helvettiä. Joko ollaan cautionilla? Ollaan. Hei, hieno, ensimmäinen herppi joutuu jo käyttää. No ei se mitään, täällä on heti seuraava ottamassa. Nyt ainakin tietää, että tämä on putsattu myöhemmin sitten. Joo. Voinko mä täällä Princent Keyllä tehdä mitään? Jos sen voi, niin se oli vähän niinku turha. Päästään kyllä jonnekin, mutta... Mutta mitä? Se tuo tänne, ja täällähän me myöhemmin tarvitaan Princent Keytä. Täällä on tyhjää. Why it's so empty? Täällä oli... Askeneessa oli zombeja, mutta nyt täällä ei oo. Okei. Tämä hieman huolestuttaa minua. Meillä ei ollut tolle tilalla. Well fuck. Voitaisko me ehkä... It's locked. Eikö se oli club key tuohon? God damn it. Tänne me kyllä päästään. Joo. Tai me täälläkään oikeastaan voida vielä mitään tehdä. No moi! Tullaanpa myöhemmin uusta. Tämä on niin armotonta muistelua itsellä tällä hetkellä. Siitä on herran vuosia, kun viimeksi pelannut Beskenen, niin ei saa keliviet. Slocked Diamond vuorostaan tossa. Diamond sound forever. Voi ei. Pitäisikö meidän vaan suosiolla mennä käyttää sitä crankkia, mikäli... Mikäli. Emme pääse täältäkään mihinkään muualle yhtäkkiä ennen. Päästään tuo tietysti melko varmasti unlockkaamaan. You unlocked it. Joo, kyllä. Hetkinen. Minne pitäisi mennä? Mennään nyt vaikka tätä kautta. Kuhan mennä. Niin on mun pitää tässä taas niitä zombeja väistellä, mutta eipä se nyt on niin justiis. No moi. Moi. Joo. Joten. Siellä tietää, että siellä on yksi punainen herbi sitten haettava. Myöhemmin ja sinne meni Diamond ja... Club? Joo.